Saksa ja Neuvosto-Venäjä, josta tuli hiukan myöhemmin Neuvostoliitto, olivat aloittaneet yhteistyön pian ensimmäisen maailmansodan päättymisen jälkeen. Yhteistyö oli salaista, sillä ensimmäisen maailmansodan rauhan ehtoihin, ne ehtojen näkökulmasta, kyse oli rauhansopimuksen rikkomisesta. Tämä syvenevä ja laaja yhteistyö kuitenkin koki loppunsa, kun natsit nousivat Saksassa valtaan. Tilanne oli kuitenkin sellainen, että näitä kahta nousevaa manner-eurooppalaista suurvaltaa, Neuvostoliittoa ja Natsi-Saksaa, niin näillä oli yhteisiä intressejä. Ja tämä alkoi näkyä jo vuoden 1938 lopulla ja neuvotteluiden myötä ja yhteydenpidon myötä Moskovassa ja Berliinissä havaittiin, että itse asiassa suurvalloilla on tai ainakin voisi olla erinäisiä yhteisiä intressejä. Kevät 1939 onkin aikaa, jolloin Neuvostoliitto ja Natsi-Saksa alkavat syventämään ja laajentamaan yhteistyötänsä. Neuvostoliiton Saksan vastaisessa politiikassa oli ollut hyvin näkyvänä hahmona maan ulkoministeri Maksim Litvinov. Hän oli juutalaistaustainen bolshevikki ja hän oli Neuvostoliiton hyvin pitkäaikainen ulkoministeri, joka aloitti tehtävässä vuonna 1930. Kun natsit nousivat Saksassa valtaan, niin Litvinov hän näki, että tämä Saksa, tämä uusi natsi-Saksa, se olisi Neuvostoliiton pahin uhkaaja ja itse asiassa potentiaalisesti jopa tällainen eksistentiaalinen uhka. 30-luvulle tultaessa kuitenkin Neuvostoliitto oli varusteluohjelman näkökulmasta vielä kaukana siitä, mitä toivoa saattoi. Teollistuminen oli vasta kunnolla lähdössä käyntiin ja tilanne oli sellainen, että Moskovalla ei ollut mitään sellaista sotilaallista voimaa, jolla se olisi voinut ryhtyä järjestelemään asioita aseellisesti mieleisellä tavalla. Toisin sanoen, keinovalikoima oli ennen kaikkea diplomaattinen ja Litvinovin johdolla sitten Neuvostoliitto pyrki diplomaattisesti eristämään Saksaa, pitämään huolen siitä, että Saksa ei löydä itsellensä liittolaisia. Ja toisaalta sitten Kansainliitto oli tässä tapauksessa myöskin sitten Neuvostoliiton tällaisena foorumina. Tilanne oli myöskin sellainen, että hänen johdollaan korostettiin myöskin voimakkaasti tätä ideologista kamppailua bolshevikkien hallitseman Neuvostoliiton ja natsien hallitseman Saksan välillä. Kuitenkin taloudelliset intressit alkoivat tuoda vuoden 1938 lopulla Neuvostoliittoa ja Saksaa yhä lähemmäksi, ja kun sitten seuraavan vuoden puolella tämä lähentyminen alkoi jo muuttua sellaiseksi, että neuvotteluita ja kontakteja oli jatkuvasti ja neuvottelut koko ajan käynnissä, niin tällainen avoimen saksalaisvastainen Litvinov tai natsivastainen, niin hänestä tuli itse asiassa rasite. Niinpä oli aika sitten vaihtaa miestä ulkoministerin paikalla ja Vyacheslav Molotovista tehtiinkin sitten toukokuun alussa ulkoministeri. Molotov oli Stalinin luottomies ja pitkän linjan toimija Moskovan aparaatissa. Hän oli myöskin kovan linjan bolshevikki ja siinä missä hänen edeltäjänsä oli ollut nimenomaan tällainen, mitä voisi sanoa uradiplomaatiksi, joka korosti kansainvälistä yhteistyötä ja toimintaa sillä puolella, niin Molotov oli selkeästi tällainen bolshevikki. Hänestä tuli Neuvostoliiton ulkoministeri toukokuun 3. päivänä ja Stalin antoi hänelle määräyksen, joka itse asiassa on historiaan unohtunut ja jopa unohdettukin tarkoituksella. Nimittäin Stalin määräsi, että ulkoministeriö oli puhdistettava juutalaisista. Tämä oli merkittävä linja. Vetoero aiempaan nähden ja lähetti selkeästi signaalin. Se lähetti toisaalta Saksan suuntaan signaalin, kun monellakin tavalla tällaisesta ikään kuin rasitteesta päästiin eroon, että olisi mahdollisuus ainakin teoriassa neuvotella. Samalla myöskin niin, että Neuvostoliitto korvasi
Molotovilla miehen, joka oli pyrkinyt rakentamaan tämmöistä kollektiivisen turvallisuuden järjestelmää kansainvälisellä tasolla ja lähestynyt aktiivisesti Ranskaa ja Britanniaa, ja jota voisi pitää tällaisessa Venäjän historian kontekstissa tällaisena länsimielisenä toimijana. Nyt ulkoministeriksi tulee Stalinin uskollinen tukija, kovan linjan bolshevikki, joka siivoaa sitten juutalaiset pääosin ulkoministeriön tehtävistä pois. Ja päästään aloittamaan ikään kuin puhtaalta pöydältä. Nyt siellä on uusi mies, niin ulkoministerinä, mutta huomioarvoissa on tässä kuitenkin se, että kyse nyt ei ollut siitä, että Neuvostoliitto olisi tässä vaiheessa minkään erityisen valinnan tehnyt, vaan Stalin halusi ja tarvitsi tällaista ulkopoliittista liikkumavaraa ja piti pystyä tekemään tällainen uskottava pesäero siihen aiempaan toimintaan nähden, jossa oltiin toisaalta sitä kansainvälistä diplomatiaa painotettu ja toisaalta oltu sitten avoimen ja jyrkän natsi-Saksa vastaisia. Kuten olen jo aikaisemmin todennut, niin Molotovin nimitys ei tosiaan aloittanut Saksan ja Neuvostoliiton lähentymistä, vaan se oli alkanut jo edellisen vuoden puolella. Nimittäin kyse oli yksinkertaisesti taloudellisista realiteeteista. Yrityksistä huolimatta Neuvostoliitto 30-luvun lopulla oli verrattain eristäytynyt ja eristettykin kansainvälisestä taloudesta, ja sitä kautta sen asema oli verrattain heikko. Saksan osalta taas kyse oli ennen kaikkea siitä, että vaikka Saksa oli kytkeytynyt maailmantaloutta ja pystyy käymään laajaa kauppaa, niin Berliinissä tiedettiin se, että sillä hetkellä kun sota alkaa, niin monet asiat käyvät paljon vaikeammiksi. Saksa tarvitsi merkittäviä määriä elintarvikkeita, esimerkiksi ravintorasvoista ja öljyistä suurin osa oli tuontitavaraa, ja toisaalta sodassa, jota käytäisiin Britanniaa vastaan, Saksa tiesi, että sillä ei olisi mitään edellytyksiä turvata laajaa kauppamerenkulkua, jolloin merten takaisten tarvikkeiden tuonnissa joko tarvittaisiin Neuvostoliiton apua, eli siis Neuvostoliiton satamien kautta rautateitä käyttäen sitten tuottaisiin tavaraa, tai sitten pitäisi keksiä jotain ihan muuta. Lisäksi Berliinissä pidettiin selvänä se, että Yhdysvallat ei tulisi kyllä sotatilanteessa Saksaa öljyä myymään, ja Saksa pystyi omalla tuotannollaan kattamaan vain murto-osan kokonaistarpeesta. Saksassa itse asiassa kehitettiin keinoja, joilla pystyttiin kivihiilestä valmistamaan öljyä, mutta mitkään tällaiset keinot eivät sitten pystyneet turvaamaan sitä öljyn saantia. Samoin sodankäynnin näkökulmasta kriittinen heikkous oli se, että monia teräksen tuotannossa tarvittavia mineraaleja ei ollut ja metalleja saatavilla siinä määrin kuin Saksa olisi tarvinnut. Erityisesti mangaania tarvittiin massiivisia määriä eikä korvaavaa tuotantoa ollut nähtävissä. Se Saksan näkökulmasta siis jotain piti tehdä, että jos aiotaan lännempänä sotia, niin sen jälkeen sitten Britannian merisaartoja ja kauppayhteyksiä, niin katkeaminen tulevat tuomaan merkittäviä vaikeuksia. Neuvostoliitto taas 30-luvulla oli edelleenkin tällaisessa teollistamisen ja teollistumisen vaiheessa. 39 alkuvuonnahan sen varusteluohjelma oli kaukana siitä, mihin sillä pyrittiin. Neuvostoliitto tarvitsi ennen kaikkea teollisia tuotantohyödykkeitä, siis laitteita ja koneita, teollisuustuotannon lisäämiseen, ja myöskin huomattavilta osin kyse oli siitä, että Neuvostoliitolta puuttui teknistä osaamista ja teknologiaa, eli tarvittiin myös sitten sen kotoperäisen tuotannon kehittämisen pääsyä kehittyneemmän teknologian äärelle. Ja niinpä talousneuvottelut käynnistyivätkin sitten 38 vuoden lopulta alkaen, ja niin kyse oli ennen kaikkea juurikin tällaisista yhteisistä intresseistä. Kuitenkin melko lailla alusta alkaen saksalaiset vihjailivat, että tässä nyt voisi kenties olla kyse hiukan enemmästäkin. Taloudelliset neuvottelut etenivät ja samaan aikaan myöskin Neuvostoliitto oli aktiivinen diplomaattikentällä suhteessa länsivaltoihin. Huhtikuussa neuvostodiplomaatti oli Saksassa vierailulla Saksan ulkoministeriössä, ja
kertoi siellä sitten siitä, että olisi syytä luopua tällaista ideologisesta kamppailusta. Nimittäin Neuvostoliitto ja Saksa voisivat hyötyä enemmän sille, että ne alkaisivat toimimaan yhdessä. Näihin aikoihin nimittäin Stalin uskoi, että Iso-Britannia ja Ranska haluaa edistää kehitystä, joka johtaa Saksan ja Neuvostoliiton välillä sotaan. Stalinin vainojen aikaan tilanne ja ilmapiiri oli Neuvostoliitossa kiristynyt voimakkaasti, ja tällä oli yksi sellainen hiukan odottamaton, mutta aivan ymmärrettävä vaikutus, nimittäin kun Stalinin vainoissa merkittävä osa myöskin bolshevikkien tai siis kommunistipuolueen johdosta puhdistettiin, turvallisuuskoneistoa puhdistettiin, armeijaa puhdistettiin, niin Stalinin ympärille kehkeytyi sellainen kyllä herra kulttuuri, jolloin diktaattorille kerrottiin, mitä uskottiin diktaattori haluavan kuulla. Ja kun Stalin oli saanut sitten päähänsä sen pelon, että ehkäpä Ranska ja Iso-Britannia nyt juonivat tilannetta siihen suuntaan, että Saksa ja Neuvostoliitto ryhtyvät keskenänsä, tämä oli se hänen pelkonsa, niin itse asiassa tiedusteluorganisaatio sitten tuotti myöskin tällaista tietoa, joka vahvisti Stalinin pelkoja. Hänellä oli vahva uskomus siitä, että länsivallat puheesta huolimatta haluavat, että Neuvostoliitto ja Saksa ajautuvat sotaan, mikä puolestaan alleviivasi lähentymiseen ja neuvotteluiden tarvetta, että tällainen riski voidaan minimoida. Sitten koitti toukokuu 1939 ja Saksan sotatalouslaskelmat täsmentyivät. Silloin todettiin, että ilman Neuvostoliittoa Saksa kohtaisi todella massiiviset vajeet kriittisten raaka-aineiden osalta. Teräksen tuotannon kannalta välttämätöntä mangaania, sitä tarvittaisiin jostain 165 000 tonnia lisää ja öljyä 2 miljoonaa tonnia lisää. Nämä määrät olivat aivan massiivisia. Käytännössä siis Saksahan tuossa vaiheessa alkukesällä 1939 oli täysillä menossa kohti sotataloutta ja sotavalmiutta, niin tuossa vaiheessa myöskin sitten ne laskelmat alkoivat täsmentyä ja varmistua. Ja kävi selväksi, että mikäli kauppayhteydet länteen sitten katkeaisivat, niin ilman Neuvostoliiton raaka-aineita ja tosiasiallisesti tukea, niin Saksan sotatalous olisi äärimmäisen suurissa vaikeuksissa, eikä tuotannon laajentaminen kertakaikkiaan olisi mahdollista. Tämä 2 miljoonaa tuhatta tonnia öljyä, tämä siis tarkoitti sitä, että siis suurin osa öljystä oli jostain tuotava Saksan ulkopuolelta. Huomioarvoissa on se, että vaikka sekä Berliinissä että Moskovassa oli syntynyt sellainen käsitys siitä, että valtiota pitäisi lähentää toisiinsa, niin nämä yhteydenpito, mitä Saksan ja Neuvostoliiton välillä oli, niin tämä oli ennen kaikkea sellaista verrattain epävirallista ja tapahtui näiden kauppaneuvotteluiden ja talousneuvotteluiden yhteydessä. Niiden ohella keskusteltiin muistakin asioista, vaikka itse ne pääasiat olivat taloudellisia. Mutta sitten Neuvostoliitto tekee ihan suoran aloitteen tapaisen, ainakin epäsuorasti, ja 17. toukokuuta kertovat Saksalle tai saksalaisille, että ei Neuvostoliitolla ja Natsi-Saksalla ole ristiriitoja ulkopolitiikassa, ja koska ristiriitoja ulkopolitiikassa ei ole, niin vihamielisyys ja vastakkainasettelu ovat sellaisia, että niille ei oikeastaan pitäisi olla mitään tarvetta. Ja 3 päivää myöhemmin sitten Molotov informoi Saksan Moskovan suurlähettilästä, että nyt pitäisi sitten tätä neuvotteluiden fokusta hiukan laajentaa ja talouskysymysten ohella syytä olisi keskustella myös poliittisista kysymyksistä ja poliittisista linjauksista ja löytää sitten muitakin yhdistäviä tekijöitä ja yhteisiä intressejä kuin vain sitten nämä välittömät taloudelliset intressit. Toukokuussa
kun neuvostoliittolaiset tekivät aloitteensa, niin kokonaiskuvasta vallinnut käsitys oli verrattain epäsymmetrinen. Nimittäin saksalaisilla ei ollut hyvää tietoa siitä, että mitä siellä Moskovassa oikein suunnitellaan, ja Saksassa pelättiin nimenomaan tätä Neuvostoliiton, Iso-Britannian ja Ranskan kolmen merkittävän suurvallan keskinäistä lähentymistä. Neuvostoliitto puolesta oli huolimatta näistä aiemmin mainitusta vaikeuksista paremmin kartalla ja tiesi sen, että Saksa oli hyökkäämässä Puolaan. Moskovassa tiedettiin, että saksalaisten vaatimukset Puolalle, mitä siellä esitettiin, niin nämä oli itse asiassa tarkoitettu sellaisiksi vaatimuksiksi, että ne tulevat olemaan Puolalle mahdottomia hyväksyä, jolloin saadaan sitten tällainen syy sodalle. Moskovassa siis tiedettiin, että Saksalla on suunnitelmissa hyökätä lähitulevaisuudessa Puolaa vastaan. Ja Saksalle tosiaan tämä Neuvostoliiton lähentyminen oli oikein toivottu niin tapahtuma, nimittäin he eivät halunneet sellaista tilannetta, että brittien ja Ranskan kanssa Moskova lähentyisi. Hitlerhän oli jo itse asiassa julkisessa puheessaan viikkokausia aikaisemmin sanonutkin siitä, että tekemällä yhteistyötä nimenomaan Saksan kanssa, niin Neuvostoliitto tulee kyllä saamaan paremman tarjouksen kuin mitä nämä länsivallat voivatkaan oikein tehdä. No, Saksa ilmaisikin sitten tämän, että heillä on tahto siihen poliittisten neuvotteluiden käynnistämiseksi ja ilmaisivat tämän neuvostoliittolaisille toukokuun 30. päivänä. Tästä kuitenkin kesti vielä pitkälle kesään ennen kuin nämä neuvottelut varsinaisesti käynnistyivät ja niiden neuvotteluiden sitten lopputuloksena olikin sitten tämä surullisen kuuluisa Molotov-Ribbentrop-sopimus, mutta se ja siihen liittyvät kehityskulut ovat sitten toisen esityksen aiheita. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaan ja tuttuun tapaan tässä lopussa taas videoita, jotka aihepiiriä tavalla tai toisella sivuavat.